Tarinoita kerrotaan, tallennetaan ja jaetaan edelleen koko arktisella alueella. Ymmärryksemme tarinoista muodostuu silti vasta sen pohjalta, miten me kuvaamme niitä kirjastoissamme, arkistoissamme ja niiden metatiedoissa. DALAM on kansainvälinen verkosto, joka on vuodesta 2023 lähtien työskennellyt kirjastojen, arkistojen ja museoiden metatietojen dekolonisoimiseksi. Verkosto edistää yhteistyötä ja oppimista sekä pyrkii korvaamaan vanhentuneet tai ongelmalliset termit tarkemmilla, osallistavammilla ja kunnioittavimmilla kuvauksilla. Kolonialismin kieli vaikuttaa yhä liian usein siihen, miten tietoa luokitellaan. Identiteettejä määritellään ylhäältä tai käytetään vanhentuneita paikannimiä ja yksipuolisia kategorioita. Tällaiset luokittelun tavat voivat vääristää todellisuutta ja vaientaa alkuperäiskansojen omat äänet. Muutoksen tueksi olemme kehittäneet maksuttoman ja kaikille avoimen työkalun, DALAM digitaalisen kirjaston. Alusta tukee oppimista, tiedon jakamista ja yhteistyötä tarjoamalla resursseja, jotka ohjaavat ammattilaisia tarkastelemaan omia metatietojaan ja kehittämään entistä osallistavampia tietojärjestelmiä. Digitaalisesta kirjastosta löydät muun muassa koulutusmateriaaleja, videokoulutusmoduuleja, luentoja ja esityksiä, tutkimusjulkaisuja, valikoidun kirjallisuusluettelon metatietojen dekolonisaatiosta, terminologiatyökaluja, tesauruksia, sanakirjoja ja aihehakemistoja, jotka on laadittu yhteistyössä alkuperäiskansojen ja arktisten alueiden yhteisöjen kanssa ja jotka sisältävät yhteisöjen hyväksymää terminologiaa. Uusimman kokoelmamme, alkuperäiskansojen karttoja ja paikannimiä, jotka perustuvat paikalliseen tietoon ja näkökulmiin. Jokaiseen aineistoon liittyy hakukelpoinen tietue, joka on jäsennelty Dublin Core-mallin mukaisesti. Metatiedot sisältävät otsikon, aiheen, tekijän, päivämäärän, kielen, asiakirjatyypin sekä tiivistelmän, kirjallisuusviitteet ja linkit. Aihehakemistot kuvaavat kunkin aineiston sisältöä ja tyyppiä. Työstämme parhaillaan lähdeluetteloa, joka edistää kunnioittavien termien käyttöä. Jokaisessa tietuessa on myös tunnisteet, jotka kertovat, mitä yhteisöjä, kieliä ja alueita aineisto edustaa. Näitä tunnisteita voi selata suoraan etusivulta. Kehitämme järjestelmää jatkuvasti ja otamme mielellämme vastaan ehdotuksia sen parantamiseksi. Palautteesi auttaa meitä kehittymään. Tutustu DALAM digitaaliseen kirjastoon, jaa tietoa siitä eteenpäin ja kerro meille mielipiteesi. Tule mukaan rakentamaan yhdessä tietojärjestelmiä, jotka heijastavat kuvaamiensa yhteisöjen ääniä ja tarinoita. Ei mitään meistä ilman meitä.